Oh fuck, tervetuloa taas täällä ollaan pelien ihmeessä maailmassa, mitä helvettiä tapahtuu, jos mentiin, miten mennään tänne. Joo. Oh shit. Hiiri on taas jumisossa. Okidoki, pitää mennä nukkua vissiin. Tulee yö, tuolta pikkuhiljaa mennä vähän nukkuu. Ja sit tota... miten me saadaan timanttia helposti? Ei jaksa käydä kaivaa. Menehän nyt alas. Noni, mä vauhtiin. Mä iltapalaa tosta. Now? Go down. No. Okidoki. Kun mä haluaisin vähän timanttia, niin saatais kaikkea siistiä tehtyä. Mä tarvitaanko mitään timanttijuttuja tässä pelissä? Tuskinpa. Mut hei, me voitais tehdä armorit. Olis mun rautaa. Tää oli varmaan jonkun verran. No ei täällä yhtään. Erittäin cool. Tuolla, 12. Tuolla on 41. Oliks meillä tää tommonen blast furnace, kyllä. Jysätellään se tohon. Tarvitaan tota... coali. Tohon, ja noin. Tehdään nopea lahtia. Ja sinne sika nopea. Tsekatkaa. Oh god. Äkki. Yks vielä. Noin. Jes, tehtiin maailman ennätys. Mitä järkeä. Mä lautan äkki vaan uploada. Seinän rakennus maailman ennätys. Kyllä niinku oli ihan saatana hienoa. No patataan tossa vähän tota akasiaa samalla. Sillä aikaa kun noi tossa pörisee, niin tehdään noin. Tähän tulee tämmöstä seinää. Noin, sit tohon. Hetkinen. Tää ei tuu mitään, kun se on tommonen. Tommonen noin. Just sinne. Tarvitaan muuten lasia aika sikana. Hetkinen, miten sitä menee nyt? Tähän tarvitaan yksi tommonen pilari. Toi ei tuu tohon. Koska tähän tulee terassi. Niin. Joo. Jos siihen terassille tulisi vaikka tohon. Johonkin ovi. Tuplaovet, kyllä on nyt ihan järkyttävä siisti. Tosta. Joo, se on ihan jees. Eiku tehdään ne on yksöisovi. Just semmonen ovi. Ja tota, tehdään tähän iso ikkuna. Kuulostaa ihan hyvältä. Tuohon tekee vähän semmosia aitajuttuja.
Tää tekee stairsit jostain muusta kuin akasiasta. Tehdään vaikka spurlis. Noin. Sit voi mennä tänne näin. Sit tästä pääsee tänne näin. Yeah, it's very nice. Tuohon tulee joku makuuhan, joku vastaava. Sitten tää on tämmönen oleskelutila. Tai joku avokeittiö, härdelli, tupakeittiö, mikä se on. Okei, okay, onks meidän raudat valmii? Oh, erittäin siistiä. Tehdään vähän armoreita. Joo, tommonen. Mitkäs mulla nyt oli tuo? No siis mullahan oli kaiken näköistä. Hehe. Tehdään noin töppöset vaan. Eiku mihin ne piti pistää? Tonne. No voisimme ehkä päntsikin tehdä. Vaikka noissa nyt onkin mending noissa nahkapöksyissä, mutta ihan sama. Siinä meni puuta. Mihin se meni? Tos. Noin. Pitäisikö meidän käydä ihan pikaseen tuon Netherissä vähän sekoilemaan ja kuolemaan? Saaks Netherissä timantteja? Sille helposti. Jostain, en mä tiedä. En varmaan treida. Käydään hakkaa tuommoinen hakkurikki ja sit mennään tekemään jotain tyhmää. Mennään tosta tonne päin. 10 blokkia, niin sitä on timanttia. No 2 blokkia tarvi mennä, niin sit tuli timantti. Ihan ok. Sieltä tuli 2 timanttia, jossain kyllä on enemmän. Juu, sieltä löytyy. Noin. Ei saatu... Eiku niin, mä löysin yhden timanttiset jostain laatikosta, niin... Sen takia ei tullut achievementtia. No ei pummu mitään puuton mukana, ei pysty tekemään kirvestä. Tai mitään tommosia juttuja. Ihan perus timantti saman tien tossa. Ehkä tikkuja. Tehdään meille diamond pickaxe, koska se on ihan siisti. Voidaan pistää toi timantti tonne puulaatikkoon. Tehdään tämmönen ihan pikku juttu. Tarvitaan tämmönen hou. Noin. Miten se hou tehtiin? Tolleen. Tehdään meille pikku tommonen hieno... Mikä tää on? Farmi. Ihan semmonen nopea. Keskikohta. Siihen vettä. Mites pitkälle se kasteli? En muista. Nyt se menee. Ei, joo. No joo, toi varmaan riittää vähän aikaa. Tarvitaan vähän lisää. Voidaan. Mä siellä on tämmönen himmeä luola. Hei, tiputetaan toi lammas tonne luola. No ei näköjään tiputa, kun sitä lähti menee. Ei sitten. Hei, mistä toi lammas muuten on tullut? Meidän pitää ottaa se kiinni. Nyt jumalauta lammas, mitä sä syöt? Sä söit... Wheatia ehkä?
Me tarvitaan tämmönen aita. Tai mikä on tämmönen keitti. Yksin keitti, kiitos. No en mä haluis. No, halo? No ei jumalauta. No eihän sitä tos voi tehdä, kun pitää tehdä tää. Voisi tehdä kaks. Noi. Eiku eikä pisteen toi. Tyy, tohon vaikka. Noin, jes. Nyt kuule lammas sieltä tänne näin. Follow me! Täällä on sun loppusijoituspaikka tässä. Tosta. Sinä kuule pysyt siellä. Nyt, tuli toi. Joo, lehmiäkin rupeaa olla siihen malliin, kun pitää teurastaa. Onks kaikki saanut syötävää? I think so. Näet ei kiinnosta. No kyllä vähän kiinnosti. missä mun leivät? Mihin mun leivät hävinnyt? Where the fuck is my bread? Tuolla. Okei, nyt meillä on farmi alku, tarvitaan sinne vielä siemeniä. Ja ehkä vähän lisää vettä. Katsotaan, olis muuten mitään siemeniä mulla. Pumpkin seeds, ei niille ei tee mitään. Tossa on wheatia. Mitä me tarvitaan? Melonitkin voisi pistää kasvaa, mutta katsotaan. Joo, tossa tota. Hello? Eiku niitä on tommonen. Noin, siitä rupeaa kasvamaan, menee vähän vehnää, niin saadaan eläimille vähän ruokaa. Ja sillä lailla meidän ääni lähtee, mutta ei se varmaan haittaa. Mykkäelokuva. Tehäs kuulkaa vähän tätä kämppää nyt ihan pikkasen vielä. Otetaan ne takaisin ja härdelee tuolta. Mietin, pitäisikö tehdä tähän vähän isommat ikkunat kuin noihin? Tää on semmonen niinku, tää on meidän mesta. Että tää, meidän pitää olla paremmat kuin noin muilla. Mut pitäähän mennä isompi sit olla. Niinku talo. Talo mä meinasin. Se on varmaan ihan hyvä suunnitelma. Jos tekee niinku yhden korkeamman. Niin saa tuplaikkunat. No just noin päin. No älä me pysty. Äläpä mee. No tohon voi pistää noin päin. Aha. Okei. Sillä lailla. Noin. Pitäis olla jotain scaffoldingeja. Siihen tarvii bambua, ei mulla bambua. Joo. Ja nyt me saadaan kuulkaa tehtyä tänne. Tälleen nää. No just tolleen. Kyllä tulee isot ikkunat. Tää ovi vaan nyt vähän hämää, kun tää on tämmönen tuplapalkki tossa noin ihan perseestä. Mut hei, jos tehdään tämmönen ratkaisu. Joo, toi on ihan hirveä. Pistää tolleen. Sitten tää seinä jatkuu tästä vielä tänne. Juu, kyllä. Tohonkin pitää tehdä semmonen juttu, että toi on väärin tossa. Mites tää meni? Joo, kyllä meni tolleen. Toi pitää vaihtaa pystyyn tosta.
Tuohon tarvitaan rappuset. Tehdään kivirappuset tuohon. Meidän pitää vähän sulattaa kiveä. Onks mun kiveä? On tos. Pystyykö Blast Furnaceen sulattaa? Nope. Noin. Sitten noin, yes. Tehdään siihen, kuulkaa. Kivirappu, sit tohon noin, sit tehdään semmonen himmeä polku tossa tonne jonnekin. Tähänkin voidaan tehdä polkuja valmiiksi vähän. Nää pitää tästä kyllä ottaa pois. Noin. Sitten jos me tultais tästä näin tonne päin, se menee aika kivasti. Sitten tosta tulis tohon, yes. Ja tässä on semmonen risteyskohta, missä päästään johonkin tonne päin jotenkin. Täältä päästään tänne eläimien, mennä sanon hautausmaalle, mutta siis niinku tänne juttuihin. Mikä tää on? Pistää tohon, mutta dörttii vähän sen. Saadaan tehtyä tää polkua tänne päin. Pikkasen joo. Melkein halusin pistää tähän vielä dörttipoki rivin tohon noin, mutta en varmaan pistä. Joo, uima-allas pitää sit kans tehdä kivestä. Semmonen hieno. Tai sit prikeestä jostain. Sit mä haluan tän kaataa pois tän metsän. Tää on ihan hirveen näköinen. Sinne meni. Se niinku teintas mun helvetin maailma. Juu, no onpa nyt puuta. Tarvitaan tässä kirves. Meni niin hienosti rikki tosta taas. Pistetään sit vähän rautaa tonne. Tehdään kaksi kirvestä. One, two. Noin. Hakataan toi nyt saatana pois toi metsä tosta. Saman tien. Musta vähän tuntuu, että meidän akasiaa hetkeen tarvitaan. Kyllä varmaan mitään muutakaan puolta, mutta ei kai se mitään. Hui saatana, kun hävis. Joo, tää kyllä pitää korjaa. Tää on niinku jäätävän näköinen. No sen voi korjaa joskus off-cam. Off-kamal. Just silleen. Ja hirvees kamoista täällä saatu. Jeps, jeps, jeps. Tai lähtisiköhän se menee tosta itekseen? No en tiedä. Se nähdään joskus. Joo, nyt on taas puut taskuun täynnä. Lähdetään sinne päin. Pistäis nää tänne. Tässä noin vehnät poistutte, ettei häviä. Haluuhan noin syödä jo. Tsekata ihan nopea. Halusan ne. Hei, meidän pitää tehdä keppikauppaa. Jumalauta, meidän unohtuu näin täkkiä hakee keppejä. Tehdään vaikka tota... No, tehdään vaikka akansias muutama tuot. Muutama tuot keppi. Riittäisköhän noin? Käydä kattoo. Tjup!
Miksi on tähän nurkassa on piilossa? Saatais kai eksperttiin? Ei kyllä saada. No voi mummo. Paljon se mending makso? Niin me tarvittiin se kirja siihen. Mä mietin, että me voitais läpällä yhdistää nämä kämpät. Sitähän helvetin sänkyy sinne. Ja sitten on tänne porkkana tai jotain mitä ne. Haluskaa syödä perunoita. Sitten sinne tulisi lisää kyläläisiä. Onks me kyläläisarmeija? Ja en mä tiedä miten tehtäis sillä, mutta odotispaan kumminkin. Ja miksi tää on Paavo? Mitä sä täältä teet? No olkoon siinä. Tää on Paavon possu. Sillä lailla. Niin, nyt me pystytään tekemään tähän mesta. Noin. Toi portti kyllä pitää varmaan siirtää johonkin. Ja tohon. Ihan hirveen näköinen. No, tehdään kuin tommonen. Sitten mennään tänne päin. Tullaan tuolta noin. Mennään nyt tosta vierestä. Noin. Very cool. Toi kyllä otetaan pois. Oot raittirallaa, hei, pistäis tää episode purkkiin tähän näin, saatiin tänään tehty jotain vähän basic kämppä vähän eteenpäin ja löydettiin vähän timanttia. Saatiin vähän lammasta, lehmi on lisää, tapettiin Paavon possu. Kyllä oli helvetin hienoa taas. Mikä tuolla? Se oli puu. Jokahan tää ostais meidät lisää keppejä. No ei osta. Käydään nukkumassa, katsotaan siitä. Ihan tän oli nopee vielä. Yeah. Onko se latautunut? No ei oo vielä. Mehän lataa sun taskut täyteen timantteja. Emeraldeja, mitä ne on? No ei se halua mennä. Mitäs tää toimii? Se on se menninkirja tai jotain muuta. Bookshelfei. Siitä me saatais kirjoja. Rikotaan. Tuleeks nyt? Kyllä sit varmaan tuli kirjoja vielä. Testaa semmonen vielä nopea. Tos tommonen ostaa muutama bookshelf. Ainakin yksi, en mä muutama. En maksa niin saatanasti. No niin, moro. Noin. Sit paljon sun ne mending makso. Ei jumma, ei oo mendingi enää, tää on channeling. Mikä ihme mummo tai tämmönen? Joku taisi pistää kommenttejakin, että se pitäis ostaa äkkiä, ettei se muuta sitä. Helkutin kirjaa. Hetkinen. Alo? Miks se toimi? No se on ihan rikki tää. Eiku niinku mä ostin siitä jotain kamaa. Meidän pitää murhaa se. Mut ei me kyllä murhata vielä. Voi elämä. No pidä kirjas. Okei. Jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Tsekataan mitä tähän sillä ei oo. Vois mennä tonne Netheriin hakee vähän kamaa. Tommosii Netherpearlia. Tai mitä ne helvetti olikaan. Enderpearlia. Sitten niitä Place Rodei. Ja sitten vedetään peli läpi. Alright, en muuta. Nähdään silloin ja tolleen ja tälleen. Moi moi. Ja sitten rataa. Yeah, moi.